Mihin se kyttäauto hävisi? En tiedä, johonkin ne lähti, siinä oli jeppi alla vaan. Jeeppi ja toisella puolella. Joo, tuolla on kyttäauto, ihan vastapäätä. Niin. NV:ssä. No se on vielä turvassa. Niin. Toivottavasti se pienenee silleen, että tuo häviää tuo Turun. 9 jäljellä. 8 jäljellä. Nyt menee jeeppi tonne kyttäautolla. 7 jäljellä. Nyt tulee jeeppi. Tuluuko? Mulla on granaatti sitä varten. Vittu voi joo. Otan kitin valmiiksi. Osuin. Vie hajouti sen. Tää välillä kahtoo selviä. Mm. Ei vittu, tää on kaasussa tää. Oh! Enää nousa. Kaho tuota aluetta! Symi! Onko se keskellä vittu? Eiks se on keskellä tota järveä? Joo. Ei ku... On! Se on tästä niin Joku kun oli kaasuihin, elikkä myö vastaan kyttäpariskunta. Hei, tuu kyti. Voi jätää autolla vittu siihen, että tää auto on meidän turva. No missäköhän tässä se on suurin piirtein? No, lähirusta. No ajetaan vaikka tähän. Kintut märkänä tähän. Poliisiauto tulee. Mistä? Tuolta Joo. Nosta vähän, tuonne pitää nimittäin aika vituusti heijata tätä aseetta. Ai. Se on kaasussa. Tää auto on. Oota, mä otan kitiin. Joo, ihan rauhassa. Ei, laita kitti naamaa. Tyyppi. Osutti. Vittu, mulla on kaasus. Tää kuoli. Hyvä mitä pois. Enää on tuo yksi. Yritä ampua.